Joo. Mitä me opiskellaan tänään? Joo, se on kysymys, mitä me opiskelemme Joo, mitä tänään. opiskelemme? Katso tätä. Joo, kuvasta, joo, se näyttää päiväkoti lasten Kyllä. vähän Kyllä. perheen päiväkoti. Joo. Joo, eli päiväkoti ja lastentarha. Mikä paikka lastentarha on? Lastentarha. Onko Joo. lasten leikkipaikka? Ei, se on päiväkoti. On sama tarkoittaa. Sama, kyllä. Se tarkoittaa sama. Päiväkoti tai lastentarha. Joo. Entä tämä? Voitko lukea? Lue. Kyllä, perhepäiväkoti. Joo. Mikä se on? Perhepäiväkoti. Koko perhe menee päiväkotiin. Onko se tarkoitus? Ei, ei. Eli kato. Kotona. Minä olen kotona. Joo. Joo. Ja olen perhepäivähoitaja. Joo. Okei. Eli olen töissä kotona. Joo, ja sinä esimerkiksi tuot minulle oman lapsen ja joku muu oman lapsen ja mulla on lapsia täällä ja se on perhepäiväkoti. Okei, se semmoinen asia. Joo, mä hoidan sinun lasta ja jonkun toisen lasta täällä kotona. Joo, Tarkoittaa, eli vanhemmat vie lapset minulle minulle, tai sinulle, esimerkiksi. joo. Joo, minun kotiin. Kyllä. Okei. Kyllä. Ja se on perhepäiväkoti. Joo. Onko sulla lapsia? Kulla, mulla On. on kaksi lasta. Kaksi lasta. Kuinka vanhoja sun lapset on? Mun tuttu, hän on 3 vuotta Kyllä. ja vauva, sen 8 kuukausi poika. 8 kuukautta, kyllä. Joo. Sun tyttö, 3-vuotias, onko se Kyllä. päiväkodissa? Kulla, hän menee joko päivä Joo, päiväkotiin. sori. No niin, eli onko se perhepäiväkodissa vai En. Se ihan on ihan tavallista? normaali Joo. päiväkoti. Ihan normaali, joo, normaalisessa päiväkodissa, kyllä. Joo. Okei, entä perhehoito? Perhehoito. Joo, kuka hoitaa perheessä asiaa? Joo, eli esimerkiksi sinun vaimo Joo. ei ole töissä. Joo, Hän on eli kotona koko ajan. kotona kyllä hän hoitaa Kotiasia. sun lasta, joo, ja teidän pientä lasta, joo, Niin. poika. Perhehoidossa tai kotihoidossa lapsi on, kyllä. Joo. Onko sun poika siis kotihoidossa, perhehoidossa? Onko kotona poika? Joo, mun vaimo on On. koko ajan hän No niin, kotona. kyllä. Sille sitten viikossa 1 kerta tulee kotihoito. Joo. En Monta ymmärrä. Kerran viikossa. tulee kotihoito. Sosiaalipalvelu. Ai jaa, okei. Joo. Miksi? Karim. Kotipalvelu, joo. Koska mun vaimo, hän ei pysty hoitaa Okei. kaikki yksin, Hoitamaan kaikkea yksin. Joo, koska joo. mun vaimo on vammainen. Hänen Aha. vasen käsi ei toimi. Aha, okei. Eli joku auttaa, joku tulee Joo, auttamaan. Ja auttamaan. se on tosi hyvä, onko? Kyllä, tosi hyvä Kyllä, kyllä. Onko palvelu. se ilmaista palvelua? Vai Kyllä, se pitääkö menee. maksaa Ei, ilmainen ei palvelu? tarvitse Kyllä, maksaa. ei tarvi, kyllä. No niin, joo. Normaali, kun mä oon toessa, Joo. ne tulee silloin.
Kyllä. Joo. Ja kun sä et ole töissä, sinä itse Ja autat kyllä, minä sun autan. vaimoa. Kyllä. Joo. Perhepäivähoitaja. Perhepäivähoitaja. Päivähoitaja. Ja perhepäiväkoti. Kyllä. Sama tarkoittaa. Eli perhepäiväkoti minulla kotona. Joo. Joo. Ja mä olen perhepäivähoitaja. Joo, okei, okay, joo. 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 Niin kuin olen töissä. Niin. Olen töissä kotona perhepäivähoitajana. Joo. Okei. Entä tämä? Voisitko lukea? Varhaiskasvatuksen opettaja. Joo. Missä Sitten hän on töissä? varmaan päiväkotissa. Päiväkodissa, kyllä. Se on lastentarhan opettaja tai varhaiskasvatuksen opettaja, kyllä. Ja mitä Kyllä. se tarkoittaa varhaiskasvatuksen opettaja? Kasvatus. Sinun lapsi kasvaa. Joo, ymmärrän, Joo. joo. Ja varhais, eli niin kuin, Joo. pieniä lapsia kasvatetaan. Heillä on Muistatko, että opettaja. varhain aamulla esimerkiksi, puhutko englantia myös, Karin? Yes, I Joo. do. For example, varhain aamulla, it means like early in the morning. So, Yes. ja varhaiskasvatus, eli pieni lapsi, pieni. Joo, ja sitten vasta koulu, kun lapsi on kasvanut. Joo. For them. Okay. Kyllä. Minä yleensä puhun lastentarhan opettaja instead of this, tämän sijaan. Joo. Okei. Lastentarhan opettaja, kyllä. Ja lastenhoitaja, missä hän on töissä? Päiväkodissa. Myös päiväkodissa, kyllä. Ketä hän auttaa? Opettaja. Kyllä, lastentarhan opettaja. Joo. Kyllä. No niin, ehkä tämä ei ole noin tärkeä, mutta nyt. Mä kysyn sinulta ja sä vastaat. Joo. Onko sun lapsi hoidossa? Kyllä. Joo. Puhu. Joo, mun lapsi. Kyllä mun lapsi on hoidossa. On hoidossa. Joo, missä? Kaksi Päivä lasta. Joo. mun Okei. vanhemmat tuttu on päiväkodissa Joo. ja mun vauva, hän on vielä pieni, siksi hän on kotona. Kyllä. Ja minä ja vaimo molemmat hoidossa Joo, hänet. eli mun vauva on kotihoidossa. Kotihoidossa, joo. Kyllä. On kotona, on kotihoidossa. Joo. Kuka hoitaa sun vauva? Minä, vaimo, sitten Joo. meillä on kotihoito, hoitaja, kuka tulee Kyllä. yksi kerta viikolla. Onko se joku kotiapulainen? Onko? Voiko olla kotiapulainen ehkä? Kotipalvelu. Joo, eli Sieltä tulee. kotiapua, eli no joo, kotiapulainen vissiin. Kyllä. Vaimoni kanssa hoidamme lastamme kotona. Joo. Kyllä. Kotona ja meitä auttaa. Minusta se on joku kotiapulainen ehkä. Tämmöinen. Kyllä jo Joku. kotiapulainen. Kyllä. Joo, tässä on se apua. Apua. Joo, auttaa ja kotona. Tule kotiin. Kyllä. Joo.
Kuka vie sun tytön hoitoon päiväkotiin? Joka aamu. Joo. Joo. Joskus minä itse vien hänen päiväkotiin, kun Kyllä. minulla on iltatyö. Kyllä. Ja kun mä oon Taissa, silloin mun vaimo Joo. vie mun tuttuun päiväkotiin. Joo, eli Joo. kun sä olet iltavuorossa, Joo, joo. kun mä olen, mulla on 1 viikko iltatyö, ja Kyllä. sitten seuraava viikko mulla on aamuvuoro. Aamuvuoroja, Joo. joo. Kun mulla Kyllä. on iltavuoro, sitten iltatyö, silloin aamulla minä olen vapaa, olen kotona. Joo. Koko viikko minä vien itse mun tuttuun Kyllä. päiväkotiin. Mutta jos olet aamuvuorossa, sitten kuka auttaa? Mun vaimo ja Okei. hänellä on henkilökohtainen avustaja ja Aha. hän tulee auttamaan mun vaimon. He No molemmat niin. menevät uudessa ja vie Kyllä. mun tuttuun päiväkotiin. Joo, joo. Mun vaimo ja hänen henkilökohtainen avustaja, ne vie yhdessä. Joo, Uudessa. kyllä. Okei. No niin. Tao. Tervetuloa. Moi, onko täällä Moi. Antti kaksi? Joo, Joku totta. meitä on kaksi, kyllä. Joo, Ihanaa. Karim ja minä, ja nyt kolme. Ihanaa. Tervetuloa. Joo, Kyllä. puhua kanssasi. Onko sulla pieniä lapsia? Oh. Oh, muu lapset ovat jo aikuisia. Aikuisia, kyllä. Muistatko sinä niitä aikoja, kun lapset oli pieniä? Muistatko? Joo, Joo. kyllä, se oli ihana. Me Kyllä. Missä asuitte silloin? asuimme Turussa. Turussa. Jaa. Siis syntyykö sun lapset täällä Suomessa? Joo, Syntyykö? kyllä. No niin, ne on suomalaisia. Joo. Kyllä. Joo. Oliko sun lapset päiväkodissa? Kyllä. Oli. Molemmat, joo, Joo. olivat. Kyllä. Teenage, joo. Ymmärrätkö, mitä tarkoittaa esimerkiksi perhepäivähoito? Joo, kyllä. Mitä Tai se tarkoittaa? olivat. Joo, se on perhe. Se on se, onko se perheäiti, joka hoitaa samalla muita lapsia. Joo, mutta ei tarvi olla äiti itse asiassa. Joku Että vain joo, ammatillinen. joo, ihan niin kuin olen töissä kotona ja hoidan muiden ihmisten lapsia, niin kuin Joo, olen kyllä. töissä perhepäivähoitajana kotona. Joo. Mutta normaalisti on, jos on se, joo, se hoitajalla on oma lapsi. Ja On, siten, joo, joo. helppo. Mutta ei ole pakko esimerkiksi olla pieni lapsi. Joo, Joo, okei. kyllä. Jaa, kiitos, kyllä. Eli sun lapset oli päiväkodissa. Joo. Joo. Onko sulla hyviä muistoja siitä, että oliko hyvä päiväkoti? Oli mun Oli. lapsen, oli päiväkodissa, mutta ei, oli perhepäiväkodissa. No niin, Loput ei joo. olleet. Olitko sinä tyytyväinen Olen päiväkoti? tyytyväinen, joo, Oli, kyllä. joo. Kyllä. No niin, kiitos. Karim. Karim. Kyllä. Joo. Ollaan. Kuka hoitaa sun lapsia, kun ne on sairaita? Me molemmat Joo, sinä hoitaa. ja sun vaimo. Minä ja mun vaimo, me molemmat Joo. hoitaa meidän. Molemmat tai kumpikin. Kumpikin, molemmat. Joo. Ja Ymmärrätkö, Karim? Kumpikin. Minä? kumpikin. Both also. Both. Okei.
Joo, kumpikin, kyllä. Molemmat tai kumpikin hoita, puhu. Hoitaa lasta, kun hän Tai on lapsia, sairas. joo, lapsia, kun ne on sairaita, kyllä. Kuinka usein sulla on niin kuin sairas lapsi, kipeä lapsi? Karjan. Ei Ei usein, usein, okei. Okay. Onneksi, kyllä. se harvoin meidän Arvoin. lasta on sairas. Joo. Hyvä, se on hyvä juttu, kyllä. Jep, jep. Ja kuka hakee sun lapset? Tai siis yksi lapsi on päiväkodissa. Kuka hakee sun lapsen päiväkodista? Minä menen hakemaan Joo. mun tutun Joo. päiväkodista, Yleensä koska mä menen. kun mä oon aamulla töissä, Kyllä. kun työ loppuu, silloin päiväkotiaika melkein loppuu. Joo. Mihin aikaan yleensä se menee kiinni päiväkoti? Illalla 4:00. 4:00 jo. Joo. Okei. Ja mun Okay. työ Joo, loppuu joo. kolmelta. Joo. Sitten Kyllä. työpaikasta matka kestää 20 minuuttia. Joo. Ootapa hetkinen, mun työpäivä loppuu 3:00 ja päiväkoti menee kiinni monelta? 4:00. 4:00, Tai joo. mun tutun aika loppuu 4:00. Ai jaa, okei. Eli ei, ehkä päiväkoti ei mene sitten kiinni, mutta joo. Ja mun pitää hakea lapsi ennen, before, right? Ennen Joo. kello, Kello 4. joo, 16. 16. Kyllä. Joo. Kuinka pitkä matka on siis sinne päiväkotiin? Työpaikasta päiväkoti on 5 kilometriä. 5 kilometriä. Ja Milloin matka, sä pääset? kun Millä mä pääset? autolla, minulla on oma Oh, auto. no niin, eli sä ajat Auto. autolla sinne, kyllä. Joo. Se varmaan 5 kilometriä, se varmaan 5 minuuttia, vai? Ei, Ei. koska mä Aha. asun Vantaalla, Ai jaa. Joo. se tie, Ruuhka se ja ruuhka, paljon se ei ole auto. helppoa. Se ainakin 15 minuuttia kestää. Kyllä, okei. Okay. Pitää Koska ajaa. täällä, ah, anteeksi. Koska auto, mitä se on, the speed limit, 40, nopeus on Nopeusrajoitus. 40, Nopeusrajoitus, se joo. 40. 40, joo. Kumpikin. Nopeusrajoitus. No, joo, Nopeusrajoitus on en voi 40. ajaa nopeasti, minun pitää Kyllä, varovasti ja hitaasti. kyllä. No Siksi niin. se 5 kilometriä matka, se kestää 15 minuuttia. viisi, ainakin 15 minuuttia. Joo. Kun täällä siis, mä asun pienessä kaupungissa ja se on aika rauhallinen. Ja nopeusrajoitus on täällä 60. Eli no mulla, jos 5 kilometriä, mulla matka kestää sitten 5 minuuttia. Joo. Joo, helppo Kyllä, ajaa. kyllä, kyllä. Joo, ei ruuhkaa. Joo, mä Ei. olin ennen pieni kaupunkissa, minä Kyllä. ymmärsin, mutta Joo. tällä hetkellä mä asun kaupunkissa, iso kaupunkissa. Onko se parempi sana? Se isompi kaupunki, onko parempi Se kuin riippuu. pieni? Molemmat Joo. on hyvä paikka Joo. mun mielestä. No kumpi on parempi sitten kuitenkin? No, mä tykkään iso kaupunki. Joo. Isosta kaupungista tykkään. Isosta kaupungista, joo. No mikä on tämmöinen tosi tärkeä syy? What is the like important, the most important reason
miksi sä tykkäät nyt asua isossa kaupungissa? Miksi? Minä tykkään, tässä on täällä isokaupungissa on paljon, mä voin tehdä paljon asiaa, mutta Okei. pieni kaupungissa Joo. esimerkiksi kun on talvi, mun mielestä talvilla ei voi tehdä paljon asiaa. Joo. Ei ole paljon tekemistä. Ja täällä mulla on paljon ystäviä. Kyllä. Mä No niin. menen leikkimään heidän kanssa talvilla. Minä pelän sulkapallo. Ei leikkimään. Joo, pelaamaan Pelaamaan sulkapalloa. Kyllä. sulkapallo. Kyllä. Sitten, Joo. Saako joo. kysyä? Tämä on kysyvä. Joo, kun sinä kutsuit Karimiin puhumaan, Joo. sitten Karim vastasi, olla. Miten oikeasti pitäisi vastata? Läks sinä sanoa, toh, mitä minä sanoisin tässä vai olen? Tai miten se oikea Et mä vastaus? en ymmärrä. Siis joo. Jos sinä sanoit Karim mulle, se Karim, se, hänen pitää vastata sinulle. Hän sanoi, Karim vastasi olla. Se, olen vastaamassa, osta vasta otamassa sinun kutsusi. Miten se, Karim, ymmärrätkö sinä minua? En ymmärtänyt. Kun opettaja kysyy, että Karim, nyt sinun vuorosi puhua. Joo. Sinä vastasi olla. Sinä vasta ota, opita ja kutsu olla. Muistako? Ah, no Minun. se oli väärin sitten. Miten pitää vastata? Onko olen tai tässä? Mikä on opettajan kysymys sitten, Opita Karim? kysy. Joo. Ei, ei. Sinä vain kutsu. Läksä. Minun olen puhunut siten. Hänen vuorossa puhua, mutta sinä kutsu hänen nimellä. Karm, Karim? joo, Kyllä. Karm vastasi olla. Miten Aha. vastata sinulle? Ei, se voi esimerkiksi oikea vastaus voi olla, jos mä sanon Karim, ja Karim voi vastata niin kuin, joo, olen paikalla, Joo, paikalla. olen paikalla. Joo, esimerkiksi. Karim, Oo. joo, paikalla. Esimerkiksi tämä vastaus on hyvä. Okei, ei Paikalla. tässä. Joo, tässä ei. Okei, Ei. okay. Olen. Ei oikein, Joo. okay. Olen. Joo, Okei, olen täällä. okay. Olen Okei. täällä, olen paikalla. Yes, Kyllä. kiitos. Tämä on Kiitos. se Joo. kysymys. Tämä oli sinun kysymys. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Karim, Olen oletko täällä. paikalla? Joo, kyllä minä olen täällä. Mun Joo, suomen hyvä. kieli heikko. Ei, sä puhut todellakin hienosti mun mielestä. Ei. Voisitko sinä lukea tämän? Lue. Minä tai Tau? Sinä, Kari. No. Joo. Sinun lapsi menee päiväkotiin ensimmäisen kerran. Juttelet hoitajan kanssa. No niin. Joo. Ja hoitaja on Tao. Tao. Minun, joo, Joo, minun hyvä. olen hoitaja, okei. Sinä olet hoitaja, kyllä. Sinä Joo. olet töissä päiväkodissa. No niin. Joo. Karim, sinä aloitat keskustelun. Kyllä. Joo. Mitä sanot? Moi. Moi, moi. Tänään ensimmäinen päivä minä vien mun tuttuni päiväkotiin. Tervetuloa. Odottakaa. Tänään on ensimmäinen päivä, kun mun tyttö on tullut eli tänne päiväkotiin, joo. Tao? Joo. On tullut? Onko se nyt on se tulossa vai onko minussa Ei, pois? ei tulossa. Prosessi, ei kun se on tullut. Nyt Okei. päiväkodissa jo on Kodissa. tullut. Okei, nyt se juuri On juuri, joo, on vie tullut. tytöt minulle. Okei. Kyllä, Onpas kyllä. ihana tyttö. Tervetuloa, olet tervetuloa tänne päiväkotille.
Päiväkotiin. Tervetuloa, onpas ihana. Joo, tervetuloa. Ehkä meille, sä voit Joo, sanoa tämän. meillä, Joo, okei. meille. Onpas ihana. Pikku tyttö. Joo. Kyllä. Ja sä voit kysyä vaikka, että nimi. Joo. Minkähän on sinun nimi? Joo. Hänen nimi Rubaisha. Ah, okei. Okay. Eli mikä on Sun nimi, tytön nimi? tyttöön, okei. Joo, koska tyttö on vaikka, kuinka vanha tyttö on? Kaksivuotias esimerkiksi. Kaksivuotias, Opiskelija hän osaa ei vielä vielä sanoa. Joo. puhua. Mikä on tyttön nimi? Joo. Mun tuttu nimi on Rubaisha. Joo, hän on Hän Robaish. on, joo, hän, Anteeksi, Rubaisha. miten se kirjoitetaan? R. R-U. U, okei. B-R-S-H-O-I-S-H-A. Joo. Rupas, ja. Aha. Ulla. Kyllä. Mitä se tarkoittaa, nimi? Se Tarkoittaako se? tarkoittaa natti. Nätti, Joo. okei. Mikä kieli? Mikä sun äidin kieli on? Venkoli. Joo, okei. Eli nätti, kaunis. Kyllä. Tao? Joo. Robertia, sanoko minä oikein? Melkein. Kyllä. Melkein. Voisitko opettaa Melkein. minua? Voisitko opettaa? Robertia, right? Oikein. Rubaisha. Robertia, okei, sen kiitos. Okei. Ihana. Kyllä. Joo. Ihana kuulu, ihanalta kuulostaa. Joo. Kiitos. Melkein vastasi Karim, että melkein oikein. Joo. Kyllä. Oho, nyt mä teen virheen. Melkein oikein. Kyllä. Joo. Karim, onko Joo. sinulla kysymyksiä hoitajalle? Koska ensimmäinen päivä Kyllä, päiväkodissa. mulla on kysymyksiä. Joo, kysy vaan. Tänään ensimmäinen päivä. Minä en tiennyt, mitä pitää tuoda mun tuttunille. Joo. Voitko kertoa mulle, mitä asiaa minun pitää viedä päiväkotiin Joo. mun tuttunille? Joo, ootapa, en tiennyt, mitä pitää tuoda, mitä piti, en tiennyt, mitä, tai ei, mitä pitää, se on ihan oikein. Joo, tuoda mun tytölle tänne, tuoda mukaan vaikka, joo, tuoda mukaan mun tytölle. Joo, voisitko kertoa? Kyllä. Voisitko kertoa? Onko, Tau? voitko Joo. vastata tau? Joo. Joo. Joo, minä olen Ruppashan päivähoitaja. Ja tänään kaikki meni hyvin. Nyt minä voin kirjoittaa vaikka ylös sinulle se asioita, jotka sinun pitää tuota seuraavalla kerralla. Okei. Okay. Eli sinä et tiedä, Tao. Etkö tiedä? Pitääkö kirjoita ylös vai pitääkö vain kertoa nyt? Mulla nyt hän tuli, okei. Mutta oikeasti, mitä pitäisi olla? Karim, Tao, mietitään yhdessä lapsella, mitä pitäisi olla? Ehkä varavaatteet, Vaatteita, varavaatteet, joo. varavaatteet, joo. Joo, kumpa Joo, sapatsi, kyllä. Laipat pitää tuoda. Ahaa, joo, Laipat, mitä pitäisi joo, olla? Varavaatteet, vaippoja, kengät, minkälainen kengät?
Talvilla tarve Tossut. Pitäisi tossut. olla tossut. Sisälle. Joo, sisätossut, kyllä. Kyllä, joo. Sisätossut. Varavaatteet, vaippoja, mitä muuta? No totta kai talvella pitää, on pakko olla hanskat tai lapaset. Totta kai, Kyllä. kyllä. Joo, talvella. Jos nyt on talvi, muuten on Ja tulossa ainakin. vaihtuu vaatit. Joo, se on varavaatit. Okei. Vara. Joo. Kyllä, jos esimerkiksi se menee likaiseksi vaikka. Meräksi, Joo, joo. mekko tai kyllä. Joo, Joo. voi vaihtaa. Joo. Mitä mä halusin? Aha, että lapaset tai hanskat. No piipo tietenkin, että ei tarvitse, ei tarvitse siitä edes keskustella, jos on kylmä. Joo, Jos on hanskat. lellut, jos tyt lapselle tärkeää, ikä voi myös ottaa lellut mukaan päiväkotiin. Joo. Ei saa lelu. Ei Se saa. kielletty, joo. Entä unikaveri? Eikö saa? Mun Unikaveri. mielestä leikki Okei. asia ei saa. Minusta täällä, no siis kato, sä asut nyt Vantaalla ja täällä Kemissä esimerkiksi, muistaakseni, unikaveri saa olla. Ainakin joo, ensimmäisellä viikolla. Okei, okay, minä en Ootapa, tiedä. minusta se tämmöinen lelu unikaveri, mutta en ole varma, että saako aina. Mutta sinä olet Vesipullo. vanhempi, Karim. Mitä Kyllä. sinä ajattelet, kun sä oot isä, saako olla unikaveri mukana vai ei? Tämmöinen lelu, pieni Niin. joku. Ei. No, yksi kerta Joo. minä tai mun vaimo, me olimme Kyllä. päiväkodissa mun lapsen, hänellä oli Joo. ruokaa hänen kädessä. Okei. Sitten kun me pääsimme päiväkotiin ja hoitaja sen, hän näi, hän sanoi, että tämä ruoka ei saa ottaa Joo. päiväkotiin Ei, ruoka ei saa. Joo. ruokaa, suklaa. Kyllä. Ei Ei, saa. koska mitä se suu, mä kysyn mun vaimonille, koska hän menee enemmän kuin minua päiväkotiin Joo. mun lapsen mukana, Kyllä. ja hän osaa parempi kuin minua, Santo. Mun vaimos Esimerkki. Ah, anteeksi. Joo, Puhuva. mun vaimo sanoi, jos mun tuttu ottaa jotain leikki, lelu tai Kyllä. ruoka, Joo. suklaa, sitten Joo. varmaan muita lapset, hän haluaa Joo, joo. sellainen Se kiusaa. Kiusaa kiusa, muita joo. lapsia. Siksi Joo. tämmöinen asia on kielletty Joo, viedä joo. päiväkotiin. Okei. En tiedä, mun mielestä täällä siis missä ruokasukla ei missään nimessä ei saa ottaa mukaan päiväkotiin, mutta minusta tuntui nyt, että, mutta se oli kauan sitten, ehkä minä muistan väärin, mutta minusta unikaveri, tämmöinen pehmo lelu, Niin. pieni voisi olla, mutta ehkä ei enää. Mutta like a parent, like you are father, sinä olet isä. Yes. Joo. Mitä sinä itse ajattelet? Onko ok, jos sun lapsella olisi mukana Niin unikaveri, kaveri. pehmolelu, kun hän aloitti päiväkodin? Like he started just Oh, vasta joo, on kyllä minä aloittanut. ymmärsin. Joo, anteeksi, kyllä. Joo, mun tuttu, hänellä ei tarve päivä unilelu. No niin. Ilman luli ja lelu hän nukata. Okei, okay. Entä muut lapset? Jos jollakin on unikaveri mukana, onko ok sinusta? Minusta ok.
Okay, kyllä. Miksi ei? Joo. Mm. Koska sun lapselle se on tärkeä, ehkä. Joo. Tao, Joo. mitä mieltä sinä olet tästä asiasta? Joo, Joo. minä olen sitä mieltä, että onko kaikessa asiassa on se hyvä ja huono. Kyllä. Joo, se Puolet. voisi olla hyvä sillä, että ikä rauhoittaisi lapsia. Kyllä. Mutta kuin toisaalta ikä semmoinen paikka irti menee, Joo, joo. tuo vaikeuksia hyvässä ja Kyllä. pahassa. Kyllä. Aivan oikein. Joo, mä oon samaa mieltä, että se toisaalta, niin kuin toisaalta se on hyvä ja sitten toisaalta ei ole hyvä. Joo. Sun lapselle se on tärkeä, se rauhoittaa, kyllä, tämä unikaveri, mutta ehkä toiset lapset sitten kärsii, joo, että ne myös haluaa unikaverit ja... Anteeksi, kyllä. Okei, hyvä. Mutta ruoka ei, minusta ei tarvi. Ei ruoka, koska päiväkodissa on ruoka, että ei... Ei tarvitse kyllä. Vai? Tao? Joo, päiväkodissa tietysti siellä on ruoka, ei Ei, tarvitse. kun voiko olla jotain suklapatukka mukana lapsella? Suklaa. Onko se hyvä asia? Ei, Minusta minusta ei se. ole. Joo, Ei, se ei. voi olla ihan jo tämmöinen riippuvai kasva lapsissa, Kyllä. riippuvaisuutta. Joo, joo. Joo, ja sitten muut lapset katsoo, että Kyllä. ahaa, hänellä on Joo. suklaata. Kyllä. Okei. Joo, Karim. Karim? Olen täällä, joo, kuuntelen. Joo, voisitko lukea tämän? Sinulla on tapaaminen päiväkodissa. Kyllä. Sinun lapsi on ollut tuhma. Joo. Keksi itse, mitä hän on tehnyt. Joo, tämä ei tyhmä, ei no stupid, no, ei Aa, tyhmä. mitä se tarkoittaa? Tuhma, ei ollut kiltti. Aa, okei. You know, okei, joo, ei ollut kiltti ja nyt sinun pitää puhua lastentarhanopettajan kanssa. Keksi itse. Keksi tarkoittaa mitä? Keksi itse, niin kuin fantasia. Fantasia, mitä sun lapsi on tehnyt? Mietin. Sano itse, keksi itse, sano itse, mitä hän on tehnyt. What is it to keksi in English? Imagine maybe or imagine? No? Tao. Build imagination. This tämä keksiä. Joo. Something like, mä Joo. en muista. Imagination. Okay, imagine. Yourself. Fantasia. Joo. Joo. Eli sano itse, say please yourself what he did. Kotona. Ei, päiväkodissa. Päiväkodinsa. Joo. Mutta miten hän voi tietää? Eikö se pitää päiväkodin, tämä hoitaja pitää kertoa No, no, hänelle? no, no, no. Kato, tämä on tilanne, situation. Joo. Miten tapaaminen päiväkodissa? Miksi? Koska? Lapsi ei ollut kiltti ja lapsi on tehnyt jotakin. He did something. Mutta No hän good. tietää Not jo. good. Yes, and tehtävä on sano itse, kerro itse, mitä lapsi on tehnyt ja en tiedä, pitääkö pyytää Okei, minä anteeksi. kerron nyt No kauhealla. niin, no Joo. niin, joo. Moi. Joo. Moi. Minä kerron tänään mitä mun lapsi tehnyt kotona. Se joutan Ei kotona. Ei. Hän on tehnyt päiväkotiin. päiväkodissa. Joo. Hän on tehnyt jotakin Sitten miten päiväkodissa. minä tiedän, mitä hän Niin. Joo, teki sinä päiväkodissa. tiedät, kyllä. Miten Eli hän saa tietoa? Joo, hän moi, oi, voi, että olen pahoillani.
Esimerkiksi, Olen, joo. minä olen isä, Pahoillani. ja Joo. minä olen koko aika kotona. Minä en ollut päiväkodissa. Jos Joo, kyllä. mun tuttu tehnyt jotain väärin päiväkodissa, Mitä? sitten Mitä hän on tehnyt? Mitä? sitä on kysymys, minä en tiedä. Ei, sinä tiedät. Kato, tehtävä. Keksi. Keksi itse, sano itse, say yourself what she has done or what she did. So, sinä tiedät, Karim. Okei. Eli olen pahoillani. Oli tosi ikävä kuulla. It was so, how to say it? Oli tosi ikävä kuulla, että mitä tapahtui. And Niin, now hän, fantasia. joo, okei, Joo. nyt ymmärsin. No niin. Mun tuttu tappeli joku muiden Okei. Joo, että mun tyttö lapsen tappeli. kanssa. Minä kuulin ja minä tuntui tosi pahoilleni. Joo, tappeli jonkun kanssa. No esimerkiksi voi olla nimi. Luultavasti sinä tiedät, kuka se oli. Esimerkiksi Marian Maria. kanssa. Joo, Niin. Marian kanssa vaikka. Okei. Joo. Miksi se tapahtui, minä en Joo, tiedä. mikä syy? Mikä suu Mikä kyllä? syy oli se? Joo. Miksi se tapahtui? Mikä syy oli se? Eli sinä haluaisit tietää, joo. Voisitko selvitä mulle? Joo. Voisitko selittää mulle, minulle, joo. Tao? Joo. Joo. Ei se mitään. Joo. Ihan alussa kaikki meni hyvin, mutta kun tilanne muuttui levottomaksi, sitten kaikki lapset alkoivat ryöhua. Ihan alussa, eli päivän alussa vissen. Joo, Joo, ihan, tai ihan päivän. tilanteen alussa, joo, Joo, päivän ihan alussa. päivän alussa. Päivän kaikki meni hyvin, mutta kun tilanne muuttui levottomaksi. Joo. Joo, tytöt alkaivat Joo. sanailla, onko sanonko oikein? Alkaivat Onko se joku sanasota? joo, sanasota ensin. Eikö se Joo, tytöt? kyllä. Tai mitä he Tytöt tekivät? Aloitti. Aloitti Aloitti. sanasota. Sanasota. Sanatappelu. Minusta Ryöhuu. suomalainen sanoo sanasota tai sanatappelu. Vai? Tai tytöt alkavat ryöhua. Sitten vain tappelu Tämä alkoi. on liian vaikea odota. Tytöt Oh. aloitti sanasodan. Ootapa, mä kuitenkin nopeasti kurkkaan hetkanen. Mä nopeasti katson kuitenkin, että minusta se oli juuri se sanasotasana, kyllä. Se ei ole vaikea muuten. Se on, joo joo. Joo, sanasota. Sanasota on peli. Peli myös. Se on peli. Ahaa. Entä sitten, odotapa. Onko se vain peli sitten? Onko se sanatappelu sitten? Odotapa. Joo. Sanatappelu. Sanatappelu. Ei, kun se on taas joku. Työnnätään. Ja kun tytöt aloitti työnnättämisen. Tai en tiedä. Ei, kun mä yritän, ei voi olla totta, että se ei odotapa. Tässä sanatappelu on se. Katsotaan vielä.
Aloitti sanatappelun. Varmasti se on sanatappelu. Tai ei sitten, perkulle. Anteeksi, ei se oli kyllä paha sana. Mutta annetaan olla minusta. Ei sanasota, mutta sanatappelu. Annetaan olla. Joo. Joo. Ootapa hetkinen, noin. Ja noin. Tytöt aloitti sanatappelun. Ja mä kirjoitan sanatappelun. Joo, sanasota ehkä sitten ei. Se on peli. Se on lautapeli. Mutta mun mielestä mä kyllä kuulen, että, että joskus. No, Ja tarkistetaan vielä. tyttösi Joo. on nopea ja alkaa lyötä. Okei, joo. Minkä jälkeen? Eli tämän Joo, tämän sanatappelun. jälkeen, Minkä jää. jälkeen? Joo. Teidän tyttö yhtäkkiä, Joo. suddenly, Joo. joo, yhtäkkiä, Alkoi lyötä. joo, alkoi lyödä, oho, lyödä. Ja onneksi minä olen nopea ja minä näen. Ja. Maria, joo, Maria se toinen tyttö, kyllä, Joo. joo. Anteeksi, onneksi. Onneksi minä näen, mä näen ja Ajoissa. jo Joo. ajoissa ja lopettiin. Joo, onneksi mä näin sen hyvin ajoissa. Tai huomasin. Joo, huomasin Huomasin. ajoissa. Joo, se vielä parempi. Mä huomasin. I noticed. Huomasin sen hyvin ajoissa. Ja Joo. kerroi hänelle, ei saa lyötä. Joo. Saa lyö. Ei saa Tai, lyötä. Joo, saa joo. lyötä täällä. Kyllä. Ja kerroin hänelle, että ettei saa lyödä. Ei täällä, ei saa niinku ollenkaan. Ei ihmisiä, joo, ei saa lyödä. Ettei saa lyödä toista. Kyllä. Tai tao. Voisi sanoa, että huomasin hyvin ajoissa sen ja me keskustelimme asiasta. Joo, keskustelimme asiasta. Joo, Kyllä. ja hän ymmärsi ihan hyvin. Joo, Joo. kyllä. Mä kirjoitan vielä keskustelimme asiasta. Ja hän ymmärsi asian tai sen hyvin. Joo, Joo. toivottavasti se ei toistu. Kyllä, joo. Kyllä. Toivottavasti se ei toistu. Karim? Karim? Olen täällä. Lyökö sun tyttö esimerkiksi kotona jotakuta? En. Ei. Joo. Oletko yllättynyt? Are you surprised? Kyllä, kun mä Joo. Kyllä. olen, kun mä kuulin, hän tappeli jonkun Joo. kanssa, se oli paha juttu. Ikävä, ikävä Joo, kuulla. Joo. ikävä kuulla. Joo. Ei ole hyvä asia. Joo, että voi ei, ikävä kyllä. Ikävä kyllä. Ikävä kyllä kuulla. Joo. Eihän koskaan. Mitä? Joo, Hän ei. hän ei koskaan Joo. tappele kotona. Okei. Hän ei koskaan tappele kotona. Hän Joo, on tai ei silti koskaan tuttu, lyökitä. hän kuuntelee koko, mitä me sanomme koko ajan. Joo,
Joo, eli on kiltti Joo, kotona, hän kyllä. kuulkaa kilti tuttu. Aina kuuntelee. Hän aina kuuntelee, mitä me vanhemmat sanomme hänelle. Joo, ja on kiltti. Ja on aina kiltti. Tai on ollut aina kiltti, tai on aina kiltti, kyllä. No niin. Mutta lapset on lapsia, Tao, eikö vaan? Joo, no Tao? lapsia on joo, kyllä. Lapset on lapsia. Yes, lapsi on lapsia. Kyllä, lapset on lapsia ja tai Joo. lapsi on Sitten olen lapsia, lapsia, joo. sattuu, tapahtuu, Joo. Joo. kyllä, joskus. Ja se on itse asiassa ihan normaalia. Lapsi vielä pieni on pieni ja ei osaa ehkä reagoida oikein Yeah. tilanteessa. Ei kyllä Joo. oppi vielä. Ei, joo, Joo. on vielä kyllä opittava ja paljon, kyllä. Ei aina aikuinen ei osaa reagoida oikein. Vai tuo? Joo, kyllä. Joo. Vai. Se on persoonasta Pystyt. Joo. kiinni. No joo, ehkä se on tyhmä kysymys, että mä haluaisin kysyä, että oot sä lyönyt ketään koskaan, mutta ehkä lapsena. Kuka? Vai Kenelle sinä? syy? Tuo. Minä? Joo, Joo. kyllä. Lapsena. Lapsen vanhemmat joskus Kyllä. lyövät Kyllä. kyllä Okei. lapsia. Okay. Joo. Joo. Tai lapsena sitten, kun sä olit lapsi Joo, itse. Joo. kyllä. Joo. Niin persoonallisesti vähän sellainen, Joo. joka reagoi liian nopeasti tai ihan Tai kehollisesti. reagoit ihan liian herkästi. Joo, herkästi. Herkästi. Kyllä. Kyllä. Joo. Karim, sä oot mies. Oletko ketään lyönyt koskaan? Have you ever? What is it? Lyödä? Bit? Vai joo. Niin. Oletko koskaan? Karim. Ehkä. Ehkä Kun sä olit koulussa, vaikka koulussa, ei. koulussa joo. Joo. Koska pojat on poikia. Joo. No, Niin. pojat joskus Joo. tappelee. Kun mä olin koulussa, Kyllä. se tapahtui Joo. yksi tai kaksi ja kaksi kertaa, Pari kertaa. pari kertaa. Joo. Miksi sinun niinku miksi Yksi kertaa jouduit lyömään? minä muistan oikein, se oli, me olimme pelaamassa Joo. urheilua. Mikä oli peli pelaamassa? Kriketti, Ah, meidän kriketti, kotimaassa, okei. joo, me pelaamme, Joo. pojat pelata Joo. tai tykkätä krikettiä. Kyllä. Meillä oli jotain, Riita. mitä sanakoit, Riita. joo. Riita, se on niin kuin quarrel, konflikti. Joo, konflikulla, joo. Sattui riita, Joo, okei. sitten hän huuti minusta, miksi Joo. se näin. Minäkin Joo. huuti hänestä. Joo. Sitten se Löi, vai? hän mun kaveri, hän tuontui minulle Joo. eteen, sitten minä tuntin hänelle. Aha. Ja ei oli tosi kova tappeli, se oli Semmoinen pieni. pieni tappelu. Joo, onneksi. Ei kuka sattui pahasti. Joo. Onko se lyöminen, se vakava sana? Minä en Mikä? tämä lyötää. Miksi vakava sana? Se on siis sitä tarkoittaa, että jos ihminen lyö. Onko se vakavasti vain semmoinen
pikkuläksemme lapsille, läksä Ei, pönkä. se voi olla aika vakavasti kyllä. Voi Joo, olla. okei. Niin sitä ikä minä Joo. ymmärsin väärin, joo. Minä ajattelin, että niin, Ei, vähän lyödä ei niin kyllä. vakavaa. Lyö, se ei Ei, oikeasti on. lyö. Okei. On se vakava asia, kyllä. On, Joo. on. Joo, jos joku on lyönyt toista, että se on aina erityisesti Suomessa, koska esimerkiksi mun kotimaassa jotkut vanhemmat esimerkiksi ne on sitä mieltä, että saa lyödä lapsia. Se niin kuin vähän ei, no mä en tiedä, koska se on tämmöinen, se on ongelma minusta, että ei, en tiedä. Suomessa ei saa lain mukaan, laki, law, joo, lain mukaan ei saa lyödä lapsia, mutta valitettavasti joissain maissa kyllä se on ihan normaali juttu, että no se lasten lyöminen, mä en tiedä. Onko se hyvä Mutta tao? jos on lapsi on tuhma, niin sitä Ei, se ei lyö, se puhua, keskustella, joo. keskustella, joo, puhua lasten kanssa, keskustella, mitä suomalainen tekee. Suomalainen vanhempi ottaa vaikka kännykän pois, puhelimen pois lapselta ja sitten kotiaresti. Ei mene, lapsi ei mene ulos, ei saa, hän on kotona, hän ei käy hänen ystävän luona koko viikon. Eli ei ystäviä, ei ulos, kotiaresti tai sitten ei puhelinta, ei kännykkä, ei mitään. Tai jos lapsi on tuhma, se ei tarkoita se lyötä. Se verbi ei voi olla lyöminen. Ei se tarkoita. Joo. Tuhma ei ole kiltti. Joo, Joo. ei ole tullut, ei tarkoita Mutta lyötä. Joo. Suomessa siis ei lyödä lapsia. Joo, okei. Se, Joo. vanhemmat, joo, ei. Mutta mä siitä puhun nyt, että jossain tässä maailmassa on ihan normaali juttu, että vanhempi voi lyödä omaa lasta. Mutta Joo, meitä kotona sanoo, jos ei lyö, ei kasva. Okei, joo, Mutta se on se pieni lyötäminen. Ei. Onko semmoinen verbi, onko se vielä tämmöinen kevyempi verbi lyöttää mutta sijaan? mietti, että lapsi Lepä, voi olla lepä. kato, tämä, Niin, jos lepä. esimerkiksi tämmöinen, se on lapsi, Lepsyttää. joo, Lepsyttää. ootapa, joo, katsotaan. Kun mä en lyö kyllä, en lyö ketään, mutta Lepsy. mikä se oli se läpsyttely? Onko Lepsy. se sitten tämä? Katsotaan. Läpsyttää minusta. Se, odotapa. Joo, on se, semmoinen tämä käsi. Joo. Joo, ja se lapsyttö. Ymmärrätkö tao? Noin. Joo, Esimerkiksi. kyllä. Joo, lepsytään. Lapsyttää. Tämän jälkeen se on lyötään. Mutta lyödä on aika. Lyödä, se tarkoittaa, että Joo, okei, lyömistä kyllä. nykyään. Joo, Tai joo. Lapsytys. Lapsyttää. nykyään. Tämän jälkeen on nykyään, onko se kolme verbiä? Ei, nyrkeillä se on se, se on. Vaiheita, joo. Ei hyvä. Joo, Joo, ei tämän hyvä. jälkeen, tämä lyötä jälkeen. Varmasti, joo. Joo, Se, nyrkityy. kyllä, lapsyttäminen. No joo, lapsyttää. Lapsi. Ymmärrätkö, Karin? Kyllä, Lapsyttää? joo, Joo. kyllä. Onko sun kotimaassa se on normaali asia? Onko se esimerkiksi, jos lyödään Lapsuutta. lapsia? Joo, se normaali kuulussa Aha, okei. se tapahtuu. Koulussa. Koulussa tai... Jo. Opettaja. Lyökö opettaja? Lapsi. Kyllä. Opettaja. Oh!
Oi, Ei oi. joskus, joo. Okei. Kun, joo, se tapahtui. Onko se oikein sinusta? Ei, ei. Ei. Joo, ei ole. Ei ole, ei se ole hyvä. Ei se Se on hyvä. väkivalta. Se on väkivalta. Violence. Tullaan. Joo, se on väkivalta, koska lapsi on heikko. Joo, Weak. kiltti, Heikko, mukava joo. juttu. Ja aikuinen on vahvempi, stronger. Joo. Kyllä. Ja lapsi ei voi vastata. Ei voi. He or she can't answer. Joo, ei voi puolustautua. So, eli en tiedä. Minusta se ei ole oikein. Ei. Vara tavalla. Kyllä. Mutta kulttuuri. Eli joka maassa on oma kulttuuri. Kyllä. Tullaan. Joo. Ja ei voi Mutta mitään. nyt se taas ja Kyllä. väittely. Ei ole paljon tämmöinen asia. Joo. Ennen oli, tai 60 Joo. vuosi ennen oli tämmöinen asia, mutta Pahempi pahempi, asia. mutta nyt Okei, nyt on parempi tilanne. Oho. parantunut tilanne. Okei. Kyllä. Toivottavasti sitten mun mielestä, no se taas se on se semmoinen kysymys, että kun Tao, jos sinä olet kasvanut eri maassa, joo, esimerkiksi, vai täällä, Tao, Joo, Kiinassa. Kiinassa, no niin, eli kun ihminen on kasvanut siis siinä maassa, missä tämä on ihan normi juttu, sitten on vähän vaikea ymmärtää, että miksi se on huono asia, kun se on ihan ok, koska olet tottunut, koska se on osa kulttuuria, eli se on tämmöinen vaikea kysymys, mutta joo. Meissä onko sitten se vähempään kunnioittaminen niin tärkeää, siten On kuin se tärkeä, on. joo, kuin vähän much, onko se tulivat sama persona, sama tuli vähän, joo, ymmärrätkö? Auktoriteetti. Joo, tuli semmoinen sitten hetki se ihan vihainen, vain löi Mutta lyö. parasta, kato, myös aikuiset, Joo. sanasota, sanatappelu baarin edessä ja sitten niin kuin oikea tappelu, kun toinen lyö toista. Mutta parasta on sopia asioista keskustelemalla, Joo, puhumalla. joo. Se Joo, on ehkä paras tyyli. kyllä, kyllä. Ihmisillä on semmoinen persona, eikä ihmisillä on sitä. Kyllä. Jotkut taas vähän, joo, Jos elämä. on supertemperamenttinen mies Joo, tai ihminen kyllä. ja se, joo, se heti lyö, että no niin, nyt mä näytän sulle. Tai heitä tavoita, se on, Kyllä. se tuli Kyllä. semmoinen, joo, väkivaltainen, joo, Joo. aikomus. Kyllä, mutta kunnioitetaan toiseen ja rakastetaan toiseen ja ei niin kuin, kannattaa pärjätä ilman sitä lyömistä. Joo, Joo. Kyllä, väkivalta. kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Tao, Karim. Kiitos, kiitos. Kiitos. Kiitoksia. Joo, nähdään. Nähdään Nähdään. me varmaan joulukuussa, kyllä. Joulukuussa, ensi kuussa. Yes. Koska tämä kuukausi on loppumassa, loppukohta. Joo, ensi kuussa sitten nähdään. Kiitos. Joo, Kiitos. kiitos paljon. No niin, kiitos. Hyvää illan jatkoa. Kiitos Samoin. Samon. Joo, moikka, moi, kiitos. Vaikka.